hyvin, terveyteen ja hyvinvointiin. Voidaanko hyvin? Voidaanko hyvin? Voidaanko hyvin? Kaikilla on oikeus, kaikilla on oikeus. Ruokaan ja vaatteisiin, ruokaan ja vaatteisiin. Riittääkö normi? Riittääkö normi? Riittääkö normi? Kaikilla on oikeus, kaikilla on oikeus. Asuntoon ja kotiin, asuntoon ja kotiin. Tuhannet on ilman, tuhannet on ilman, tuhannet on ilman. Kaikilla on oikeus, kaikilla on oikeus. Ammattiin ja työhön, ammattiin ja työhön. Toisilla ei mitään, toisilla liikaa. Toisilla ei mitään, toisilla liikaa. Toisilla ei mitään, toisilla liikaa. Kaikilla on oikeus, kaikilla on oikeus. Vapauteen ja turvaan, vapauteen ja turvaan. Kaikille on annettu järki ja omatunto, järki ja omatunto. Onko ne käytössä, onko ne käytössä, onko ne käytössä? Meillä on oikeus, teillä on oikeus sanoa nää ääneen, sanoa nää ääneen. Kuullaanko meitä, kuullaanko teitä, kuullaanko meitä, kuullaanko teitä? Voidaanko hyvin? Voidaanko hyvin? Voidaanko hyvin?